nauru! Eiku oho siis. Mikä täällä oikein? Onko ne minun... Eikä! Leke! Linnut syövät minun hedelmäpuustani. Mitä sinä sanoit? Mitä? Mitä sinä oikein sanoit? Minä sanoin, että sinä et vahdi minun hedelmäpuutani, vaan linnut syövät siellä minun hedelmiä ja sinä vaan täällä luet. Minä luin keittokirjaa. Siellä löysin uuden reseptin. Aasikeittoa. Aasikeittoa. Sinähän tiedät, että me ei voi kertoa Atelle tästä. Ole huoli. Atte on tyhmä kuin aasi. Mutta voidaanhan me laittaa leivälle vaikka pampia tai spirittiä. Yhtä paljon rasvaa molemmissa. Ei pojat, mä toin porkkanoita. Ne on tosi hyviä. Anna sittenkin jotain aivan muuta. Niin kuin vaikka kurkkuja. Senkin aasi. Öisiä Ne ovat sääpylitse. punajuuria. Mitä sinä oikein luulet? Ääli. Ei ollut hauskaa. Luuletko, että minä olen joku aasi? Sinä et näköjään Aasia tunnistaisi, vaikka se tulisi ja potkaisi sinua. Hei jätkät. Matti ja Leke. Matti ja Leke! Rukareissa oli viime viikonloppuna. Me missattiin se kokonaan. Et voi olla tosissas. Me maksettiin se jo. Minä ainakin annoin rahat Lekelle. Niin mäkin. Tämä on sinun syysi, Leke. Minä laitoin kaiken pitkävetoon. Ja hävisin sen kaiken. Senkin lusmu. Kehtaatkin pelata isoäitini perintörahat. Ja minun porkkanarahat. No, mikä vihelteen tulee, niin vihelteen menee. Minä lähden Afrikkaan. Oi Leke, minkä menit tekemään? Kunhan minä saan sen Lekeen kynsiin, niin sille käy näin. Vaja! Voi kaverit, on niin tylsää ilman heitä. Minun kavereitani.